Niin kuin näkyy, niin lämpötila on tänään lähellä pakkasta, mutta tässä on nyt sen verran kiire saada tämä lasikuitukorjaus alkuun, että siitä huolimatta niin ruvetaan töihin. Se painepesun jälkeen niin se reikä, josta oli puhe edellisessä videossa, niin se avautui sitten noin suuriksi, kun käytti vähän enemmän painetta. Mutta ruvetaan sitä nyt korjaamaan. Kun vaurioitunutta lasikuitupintaa lähtee korjaamaan, niin monet käyttää siihen alkuvalmisteluun hiomalaikkaa tai katkoslaikkaa, mutta mä oon huomannut, että paljon tehokkaampi on tällainen teräsharja. Nyt kun tarkastellaan tätä alkuvalmisteltua reikää, niin koko vaurion laajuus rupeaa paljastumaan. Siinä on repeämiä vähän joka puolella, mutta ne menee umpeen kyllä, kun siihen pannaan vaan epoksihartsi päälle. Nämä pienemmät reijät ei vaadi muuta kuin epoksihartsin ja sitten lasikuitupakkeli. Jotta viimeistelystä tulee helpompaa, niin käytetään kahta erilaista mattoa tuossa korjauksessa. Pannaan siihen pohjalle ensin noiden isompien reikien paikkaukseen tämä karkeampi matto ja sitten pintakäsittely tällä hienommalla. Nämä karkeimmat palaset on nyt revitty sitten ihan vaan käsin ja niitä pannaan tähän nyt sitten semmonen kerros, että siitä tulee suunnilleen sama vahvuinen kuin mikä oli alkuperäinenkin rakenne. Sen päälle tulee sitten, jotta se pinta on tasainen, niin nämä hienommat matot. Seuraavaksi on sitten vuorossa toi epoksihartsin sekoittaminen. Sinne pannaan kovetinta joukkoon normaalisti se 2%, mutta nyt kun on näin kylmä, niin sinne voi pistää sitä vähän reilummin, eikä se tule kovettumaan kuitenkaan. Sitten mä pistän myöskin nuo lasikuitumatot siihen nyt paikalleen. Ja sitten kun se kaikki lasikuitutyö on tehty, niin mä jätän ton lämmittimen sitten tonne veneen alle lämmittämään, jotta se toivottavasti lähtee kovettumaan. No joo, enempää ei nyt sitten paikkailla. Mä pistin mattoa nyt sitten myöskin tonne kuitenkin noihin ylempiin paikkoihin, koska se nyt kuitenkin, kun katsoi tuolta alapuolelta, niin tuli sen verran valoa läpi, että se näytti ohuelta, niin siihen nyt vielä yhden kerroksen mattoa. Nyt tässä ei sitten muuta enää ole tehtävissä, kun odottaa, että se kovettuu, ja siinä nyt voi tosiaan hetki mennä, kun on näin kylmä. Toi saa jäädä toi lämpöpuhalle nyt tuonne puhaltamaan lämmintä, niin että tuntuu tämä veneen runko nyt kuitenkin suhteellisen lämpöiseltä. Sitten kun se on kovettunut, niin sitten mä hion nämä ylimääräiset täältä pois joka puolelta ja sitten tasoitetaan se lasikuitupakkelilla. Siellä on sitten veneen alla lämpöpuhallin ja se on nyt paketoitu pressuun sitten koko vene. Toivottavasti se nyt sitten lähtee kovettumaan ja huomenna mä sitten hion ne ylimääräiset lasikuidut siitä pinnasta pois ja levitän siihen lasikuitupakkeliin.
Joo, se on kovettunut ihan hyvin ja nyt sitten seuraavaksi alkaa hiontaa. No niin, se on nyt sitten hiottu karkeasti ensin 40 ja koneella ja sitten lopuksi 80 ja käsin. Ja nyt mä puhdistan sen vielä asetonilla ja sitten se on valmis kitattavaksi. Seuraavaksi tehdään nyt sitten lasikuitukittiä ja sitä varten mulla on tossa nyt sitten polyesterihartsia ja sitten talkkijauhetta. Talkkijauhetta saa lasikuitua myyvistä erikoisliikkeistä. Ensin kaadetaan tätä polyesterihartsia nyt tänne purkkiin sen verran, kun katsotaan, että tarvitaan. Sitten siihen lisätään tätä talkkijauhetta niin paljon, että siitä tulee semmoista puuromaista. Ja sekoitetaan. Nyt se on sekoitettu ja se on tämmöistä puuromaista tahnaa. Seuraavaksi sinne pannaan sitten toi kovete samalla sekoitussuhteella kuin lasikuituakin tehtiin ja sitten se voidaan levittää tuohon kohteeseen. Se on nyt sitten hiottu riittävässä määrin 120 paperilla ja on nyt sitten valmis topcoattia varten. Topcoatti laitetaan ihan samalla tavalla kuin lasikuitukin. Se saa nyt sitten kuivua. Kuivumisaika on topcoatilla ihan sama kuin lasikuidullakin. Ja seuraavaksi aloitetaan sitten vesihionta ja pintamaalaus.